Tämmöstä löytyy. Tuupitera tässä, morjesta. Hei, tervetuloa kaikille uusille seuraajille, et hieno saada teidät mukaan. Ja mä olen nyt tässä vähän kierrellyt ja löytänyt tämmöseen aika hienon näköisen paikan. Täällä on tämmösiä hehkuvia sieniä ja varmaan jossain välissä näitäkin tulen käyttämään yhdessä rakennuksessa, mikä on työn alla. Mutta tällä hetkellä mä lähden kuitenkin pois täältä ja tutkin vähän lisää yhtä ulottuvuutta. Ja tämä uusi ulottuvuushan on Twilight Foresti. Elikäs täällä on torni ja mielestäni täältä olisi ollut toi ensimmäisen pikkupomon, eli ton Naagan pesä tuossa lähimaastossa. Mutta katsotaas mitä täältä löytyy. Joo, tonne mä en jostain syystä pääse sisään, et ehkä tarvii jotain tehdä ennen sitten ja sit sieltä tulee jotain mörköjä. Minkä lisäksi mä en edes pysty tekemään noilla tyypeillä, mitkä tuo sisällä on mitään. Elikkä sitten varmaan käydään katsomassa. No, se on täällä jossain alhaalla. En tiedä, pystyykö mä sillekään mitään tekemään. Sieltä tulee joku mato. Mitähän nyt tapahtuu? Täällä on pelkästään pää. Elikkä nyt me saatiin sit tosta Liitsin torniin päästää. Päästään tänne. Selvä. Täällä on kirjoja. Täällä on tämä kaveri. Mitähän mun sulle pitäisi tehdä? Johonkin mä oon tehnyt jo vahinkoa. Näistä pitäis nyt sinua. Täällä olisi jossain labyrintti. Täällä on paljon lehmiä ainakin kartalla. Hei, toi näyttää aika lupaavalta. Thank you.
Ja sä oot. Syödä jotain vai? Ehkä nyt mun pitäis sitten päästä varmaan seuraavaan paikkaan. Hydra! Tois niinku tuolla. Vähän bukittaa vai? Mitenkäs tommoseen päättävän tyypin sit hoitelee? Onko noin kolemit tehnyt mitään? Ei näköjään. Aika päätöntä menoa. Mitähän nyt tapahtuu? Olis tuota jotain ryömmä, mut... Taistelu, mut no, menipä noin nekin läpi. No, nyt mennään tänne.
Rahahaa, mitäs? Melkoinen sukkelo. Täällä jos saa pitäis suosit jeti. Tää on näkyy siltä, että ehkä täällä. Ainakin vaikuttaa oikein paikalta, mutta vaan pitäisi löytää, että missä täällä. Mitä sinun pitää tehdä?
Jaha. Täällä on... Tämmöstä löytyy. Mikähä toi on? Ups. Jos kannattaa lukea. Tulee aika pitkä. Nyt se seuraamaan. Nyt se seuraa villaa. Haluan ottaa ton mukaan. Se saa tää tänne. Noin, nyt ollaan se Twilight Forestista takaisin ja... Ei mitään, kiitos, että jaksoit seurata tätä. No morjes.